Hyvää iltaa ihmiset. Tänään mä katson tosi monta miksuris TikTokia, mutta ennen sitä mä selitän nyt pakettilorea. Eli mulle oli tulossa Bemariin osia mahtavalla palvelulla nimellä PostNord. Tää paketti saapui Vantaalle ja imeytyi mustaan aukkoon niinku pariksi viikoksi. Sitten mä kyselin, että missähän vitussa mun paketti on? Ja viikon etsimisen jälkeen se on löytynyt Ruotsista. Että näin. No kuka on miksuris? Mä sanoisin, että tää TikTok hyvin kertoo koko miksurisloren. Niin kun, tarviiks mun sanoo tai selittää muka enää mitään? Ei tarvii. Mennään siis suoraan asiaan. Rakas ystävä, tässä on harjoitus, joka muuttaa sun tunnetilaa paremmaksi. No niin lapset, ootteks te valmiina siihen, että teidän tunnetila paranee? Tehdään tää harjoitus nyt yhdessä. Tosi hyvä! Tosi hyvä! Jee! Ja tunnetila muuttuu. Tulee ilo. Ilon tunne. Tulee parempia ajatuksia. Kuinka siistiä. Tuliko juuri sinulle ilon tunne? Vai unohditko huutaa miksuriksen mukana? Rakas ystävä. Mitä jos hengittäisit? Mä nauroin eilen niin kovaa tälle videolle, kun miksu vaan selittää kiitollisuudesta jossain keskellä mettää, ja sitten tonne taakse spawnaa joku random NPC. Ja ulos. Ja olisit kiitollinen siitä, että sä elät. Sä hengit. Siis näinkin pienistä asioista voi tuntea kiitollisuutta. Tässä on tunneankkuri, kinesteettinen ankkuri. Mä oon taltioinut tänne, kun mä painan nää sormet yhteen, niin mulle tulee ihan järkyttävä niin kuin fiilis ja olo. Kokeillaan, miten se toimii. Eli nää sormet yhteen. 1, 2, 3. Ai! Siis ette te voi sanoa, että äijä voi olla tosissaan. Katso, tässä on kinesteettinen ankkuri. Mä pistän nää sormet yhteen ja oi, herranen aika. Ja siis miettikää, että tää jäbä on palkattu puhumaan päihteitä vastaan. Hello. Mä oon edelleen Lapissa. Niin kuin kaikista maailman jäbistä, joka kertois mussuille TikTokissa, että ei kansi ryyppää. Sä valitsit tän jätkän. Ja se, kun mä tiedostan sen, että alkoholi laskee energioita itselläni, niin en mä halua laskea omia energioita. Sen takia mä en käytä alkoholia. Niinku, paljonkohan Fressis on maksanut tälle tästä? Mä oon Lapissa! Tää Lapin energia on todella maagista. Todella maagista. Täällä on huikee asua ja olla. Tää on ihan työtet niinku oikeesti. Kokeilkaa. Tulkaa Lappiin. Kokeilisitko juuri sinä vähän Lapin energiaa? Siis tää äijä tulee tälleen näin hyppelehtimään sun luojaa. Et hei äijä, haluutsä vähän Lapin energiaa? Tehäs nyt näitä hengitysharjoituksia, äijä. Tällei tehdään DMT-hengitys. Älä please laita sun hyvän olon tunteelle minkäänlaista ylärajaa. Jep, koska hyvän olon tunteessa se maksimiraja, se on niinku sillei säädettävissä niinku se, että kuinka paljon sä pystyt nostamaan sun pankkitililtä. Et joo, et 1000 serotoniinia meitsille per vuorokausi maksimissaan. Nyt mä haluan, että te pysähdytte, ootte turpa kiinni ja keskitytte tähän seuraavaan klippiin. Onko miksuris? A. Lapin energia kitkuissa. B. Surullinen. Vai C. fiiliksissä? Mä oon fiiliksissä. Siis se Lapin energia, se on ihan mieletön. Aivan uskomata. Mutta hei lapset. En käytä siis mitään. Miksi juuri sinulla kolahtaa? Mikä on siellä taustalla se asia? Pohdi. Mistä se johtuu? Mikä kaikista eniten kolahtaa juuri sinun kohdalla? Näissä vanhemmissa TikTokeissa, miksi on ihan normaali, että niissä ei ole Lapin energiaa, ei ole tunneankkureita. Pelkästään tosi paljon copyright-musiikkia, ja se pelottaa mua. Teidän kanssa siis tilata tuttaa kanava, että mä saisin 100K.
Ok. Kommentoikaa, kokeilisitteko Lapin energiaa.